Kiitoksia, jätkät. No onhan täällä. Tää on hyvä vaihe, kun aletaan niputtaa autoa kasapäin. Silloin tiedetään jo, että on niinku ne kaikki paskahommat niin sanotusti tehty. Se on siinä. Mennäänkö me nyt? Mennään nyt kattoo se, niin pääset eteenpäin. Joo, eli meillä on tässä on just tää 454 SS-sapluuna on tehty tähän näin. Tää liimataan tähän kiinni ja suojataan sitten loput ja vedetään tähän. Nää tulee punaisella ja noi tulee hopealla toi 454. Ja se pitäisi olla semmonen, että se ei näy siitä, kun sit vasta kun valo osuu. Että. Eilen testattiin tätä, että miten toi näkyy toi hile tuolta läpi. Ja tää on tää kaikista himmein, mikä tässä näkyy, niin se on se, mihin päädyttiin. Että siinä oli 1/10 tota hilettä. Haluttiin se, että se ei näy sieltä koko ajan. Että se tulee vasta sitten, kun aurinko osuu, niin se tulee näkyviin. Tämä myös hidasta duunia tämä on. Aina kun tehdään erikoisjuttuja. Reimasta ainakin huomannut sen, että se niinku mieluummin tekee sen 2 kertaa. Tarkistaa ja ei tule tehtyä mitään virheitä. Tarkka mies on kyllä. Joo, tommat millihyt heittoa ei kukaan enää silmällä näe. Niin kuule, sankareita no, löytyy. No on, ainahan sitten joku sanoi, että tekisin autotallissa paremmin. Niin ne yleensä. Kyllä mä oon huomannut sen, että ei kaikkea tarvitse tehdä itse. Jos sulla on hyvä taustatiimi, esimerkiksi maalarit, koska ne on ammattilaisia, ne osaa tehdä siitä se juttu, se on pieni osi, mistä se tulee kasaan sitten. Ja sitten kun ne kaikki osuu kohdalle, niin niistä tulee ihan mitä vaan niistä. Mutta ei me kaikki olla samanlaisia kuin Phil Collins, että osataan tehdä kaikkea. Ja eikä kannatakaan. Ei siis se kauempaa mene. Silloin kun tää päätettiin, että maalataan täällä tää auto, sit mä olin, että no olisi kiva jotain erilaista tehdä. Ja sit tuossa noin juteltiin vähän aikaa, sanoin, että maalataan vaan, että tehdään semmonen kousti. Että se tuli niinku Reimalta, että he teki just yhteen autoon tuossa noin, maalas koko auto koustina. Että Reima idea se oli, että piti heti ottaa koppi, kun tulee jo vanhalta staralta jotain hyvää ulos. Sen mä oon yrittänyt aina lapsille sanoa, että kun sä rupeet tekemään johonkin ammattiin, niin teet sitten itsestäsi niin hyvän, että kenelläkään ei ole sitten mitään sanomista sun tekemisestä. Niin kuin rinta rottingilla aina sanomaan, että mä oon tehnyt tämän.